Morjesta rakkaat konkelot, se on perjantai ja kello on pikkusen vaille 9. Kohta pitäisi maestro saapua tontille ja minä tässä vähän esivalmistelen taas tai jatkan näitä esivalmisteluja. Eli siirtelen nuo risut tuosta tuonne risupaikalle, että saahan tuo koivu sitten nätisti pötkälleen tuohon. Kyllä, ja luvassa on tosiaan niin, tuo puunkuato tuossa ja sitten kuulemma pääsee konkelo kokkelemaan oikeita sahoja. Sahoja, kun ollaan tuo koivu pistetty nurin, niin sen jälkeen pääsen testaamaan, miten se oikeasti se saha jyrähtää puuhun. Ja silloin kun se saha on kunnossa, terävät ketjut ja tosiaan vähän kutiteltu kiinni. Ja sitten varmaan kokeillaan minun huskia saada säätöihin, koska minähän sitä itse on säätänyt ja mulla rintapielessä tuossa on tuo avain, mutta sehän on ihan persellä. Mutta ei mitään, tosiaan niin. Service Star Oyn partaorava on tulossa tänne tekemään tuon puukaadon ja sen jälkeen tehdään nuo edellä mainitut jutskat ja sitten onkin luvassa makkaranpaistoa ja sitten saunassakin käypään. Kyllä. Mutta käykäähän tilaamassa Service Star Oyn YouTube-kanava. Siellä on tosiaan tätä puunkatohommelia ja nykyään on tosi hyvä määrä myös sitä sahojen kutittelua eli virittelyä. Niin saadaan nuo tehasviritteiset sahat vähän kiertämään paremmin ja puremaan puuta. Mutta ei mitään, minä lähden jatkamaan risusavottaa, niin palataan asiaan. No niin, sieltähän se Service Stari pyörähti pihaan ja nosti kuule sahat lattialle. Eli tuossahan sitä ois kalustoa, on kuule huskia ja on stiiliä ja ekkoa. Ja kohta ruvetaan repimään vaijereita tuohon pirun koivuun. Ja se kun on pitkällään, niin konkelokin saapi kokeilla oikeita sahoja tuon pikkuhuskin jälkeen, että miten se oikea saha purree puuhun. No niin, nyt meillä taittaa alkaa niin sanottu ampumisvaihe, eli siellä on itse maestro ja maestrolla on tommonen vähän jytäkämpi ritsa. Joo, se on ihan mukava peli tää kuule. Kyllä ampuu omenankin kauas, jos se ei satu rikki menee. Joo, ei pienenä poikana jos oli tehnyt sisuskumista ja pienestä Y-haara-oksasta ritsa, niin sillä sai korkeintaan naapuri-ikkunaa hajotettu, niin tuolla menee jo tuolla ritsalla isompikin ikkuna. Joo, katsotaan mikä osumatarkkuus näin ammutuilla. Ensimmäisellä tai 5. milloin mitenkin. Kyllä, eli tarkoitus oli tuolla ylhäällä tuo ylempi haara, niin sinne ampuu. Ja oliko näin, että sitten vähän kiinnittää tätä toistakin haaraa? Joo, katsotaan, että vaan saadaan se sillä mukavasti pyöräytettyä, niin vedetään haarat yhteen. Kyllä. Saadaan helpommin vedettyä. Näinpä. Ja sinnehän se menee, että rutkahtaa. Väkisin. Joo, helppo homma, kun ammattimies tekee. Hyvä haara, niin kun lähtee tähtäämään, niin kyllähän se tietää, että se menee just johonkin viereiseen aina. Tässä ei ole onneksi paljon puita takana, mutta sit kun sulla on puita vielä takana, niin se on aina hauska, että kun ampuu sinne, niin sit se on aina 7 takimmaisesta puusta. Riittävästi ampuu. Tuolta vähän kyllä haluaa. Katso, mennään aika sopivasti. Se nyt menikin. Miksi se takin vastaan? Eiku ei näe. Unoksen toiset puolet.
painavampi paino ja tämmönen ohut naru, niin kyllä ei usko kuin paljon kipsaa. Ja sulla on vielä vaan nyt 14 unssia. Saisi olla se 16. Joo, ja sitten tää etumaisen oksaan täällä vielä vähän hänksöttää, niin melkoinen jarru on. Kyllä se. Tuleeko ne tullakseen, mutta en se. Tule. Ja touchdown. Tää näyttää vähän epäilyttävältä kyllä, että meinaa ensimmäisen loppuun aika hyvin. Ihan ei näe mistä se meni, mutta kyllä mun mielestä tossa meni melkein mistä mä sun. Joo, ei kerrota kenellekään. Tää oli 10. kerta tällä kertaa. Ekalla meni. Näinpä. Sitten ei kun vaan virittelemään vaijeria. Juu. Teko hyvästä kohtaa. Katsotaan saadaanko vedettiin naru sinne. Jööti puu. Aha. Mites se menikään, että... No, mitäs partaoravaa on itse tästä mieltä? Mulla on kotiasiat kunnossa ja puunkahto on ihan kivaa hommaa. Näinpä. Joo, sieltähän se meitin naru tuli. Ja suunnitellusti vielä. Toistaiseksi melko lailla ainakin. Ja suunnitelmiahan on hyvä muuttaa, eikö se? Kyllä, Piirustuksissakin lue, että mitä tarkistettava työmaalla. kyllä. Tyyppisesti. Niin. Ja editointipöydällä loput. No, ettei vedetä pidempään, kun pitää saada narut vielä yhteen solmaan, ettei käy legendaisesti. Joo, se kun kumpainenkin pää on tuolla puussa, niin silloin on niinku myöhäistä. Mutta vaatis ehkä vähän isomman puun vielä, että kumpainenkin pää jäisi roikkumaan . Joo, en muista kuinka pitkä tää pätkä nyt on, mutta on se jonkun pitkä. Että onko Suomen mittakaavassa hirveän montaa puuta, mitkä vaatis silleen ja niin sanotun jatkon tuohon. No toisaalta tuolla takana näkyvät kuusiajan kuuset, niin nuohan nyt taitaa olla vielä aika paljon korkeampia. Joo, Eihän tää on pikkunen pihapuuta. tää on joku 25, 27, mitä lie? Puun mittainen kuitenkin. Jeps, otetaanhan tuosta risut pois, kun tulee tuo vaijeri tuonne takakätteen koivuun, niin otetaan ensimmäiset savut ensimmäisestä sahasta. Katsotaan lähteekö käyntiin. Äänivaroitus. Joo, on se pikkasen, Kiekko ei vielä oikein lähde. mut kyllä pikkasen on enemmän ääntä kuin vakio mökkihuskissa. No se voi vähän olla. Joo, siinä olikin otettu kylki auki ja vejetty suora putki. Niin, tähän Otettu katti pois ja Tää on koko pakoputki pois, että siinä on ihan tehty itse toi putki. kyllä, Siellä ei ole hirveästi enää vastuksia vastassa. eli se ääni tulee ihan sielusta asti, ei tule äänenvaimentimen kautta. Saadaan virtausarvot sopivaksi. Kyllä. Rupeaa tapahtumaan. Joo, se on ensi viikolla minunkin pikkuhuskista, niin
Siellä ei joku viemäriputken pätkä enää, innostun tuosta. Kyllä se. Viemäriputki toimii hyvin, 110 ja semmoinen sopii. Näinpä. Joo. Seuraavan viritykseen. Jeps, eli käytössä on kunnon kauko-ohjattava vinssi. Vinssi, että tällä saapi niinku kerralla tehty se homman eikä tarvii juosta ees sun taas sahan ja lompakon väliä. Et sen verran puhetta oli, että mielellään ei olisi tuo kaatokohe muutama 100 metriä siitä autovarikosta niin sanotusti, että painava möykky kannella. Se on hyvä, kun nuo risut antaa sen tämän myöten. Joo, vähän löysiä pois, rupeaa olla aika hyvä. Hyvä meikillä tämä homma tässä varmaan. Katsellaan mitä meillä täällä tapahtunut. Risu antamaan löysä, niin siinä vaiheessa kun pitäisi olla täys oikea veto päällä, niin se on killeri se. Joo. Onko siellä halkeaman tapasta? Meillä on löysät pois, me voidaan kyllä rupea vetää ja pistää liinat tuohon kiinni. Niin ei vedetä niin innokkaasti tää yksi haara, ettei näitä vetää yhteen nyt, niin se voi repästä sen. Mutta nyt laitetaan liinoja tonne ja ruvetaan vetää puuta noin. Oikein. Tää on nyt oikeesi hommi. Oikeesti on. Joo, eli nythän se on käynnissä tuo varotoimi. Eli liinalla kiinni tuo haara, joka on tältä puolelta näyttää olevan halki, mutta kiinnihän se on toiselta puolelta ihan nätisti. Ainakin pari senttiä, kun ei vielä läpi asti näy. Niin kyllä, on siellä ainakin peukalon verran kuorta, jos ei muuta. Niin paksu tuohi, kato, se on riitti. Kyllä, ei se saapi sitten yhdellä sahauksella nurin. Ei tarvi nousta tikkailla tuohon 2 metriä ja katkaista ylimääräistä. Tai ottaa sitä riskiä, että kun kaatoloveen tekee, niin se meni jo. Siinä on edelleenkin konkelolla jäänyt risuut on raivaamatta. Kyllä on melko huolimatonta esivalmistelua kyllä. Mut siihenpä se päälle menne. Kato pediksi siihen pehmentämään vähän, niin tulee alas pehmeämmin. Ei jysäytä niin kovin. Ja sit siinä on päällä, kato, hyvä karsia puuta, kun vähän Kyllä, pätkiä, kun on vähän risua alla. kyllä. Näin kun olisi vielä jaksanut poikittain kääntää, niin siinä olisi ollut, ei olisi maata vasten tarvinnut sahata runkoja sitten. Niin. Sehän on oikein hyvin ajateltu, kato, se on nyt. Ei, tää ei ollut huono homma ollenkaan. Jep, siinä taisi olla viimeinen solmun siirto ja kohta alkaa loven tekeminen ja sitten olla jännä äärellä, että osuuko sektoriin. Kirralla. Kieli soi, niin rupeaa olemaan hyvä. Kyllä. Saha tankkaus ja ruvetaan mäiskäämään. Joo, se on se perinteinen juttu, että lähdetään vajaalla tankilla ja jätetään kesken kaatoja. Lähdetään autolle tankkaamaan. Tämmöisessä tapauksessa saattaa olla vahingollinen asia, että jos kesken kaiken loppuu ja juuri pitäisi saada vielä pari senttiä pois paksulla pidolla, kun tämmöisen joutuu väkisin vähän vetämään, niin se on ei auta loppua kesken, se ei ole vaihtoehto. Kyllä. Se loppuohjaaminen ei ole enää saavutettavissa. Silloin puu kaatuu mihin haluaa.
Massavia. Kyllä. Mut siitä se alkaa olemaan loppuvirsi tälle puulle. aikaisemmin uneni ties. Ja kun kahta haaraa vettää yhteen, niin se rasittaa siihen. Siihen niin. Tuli abort the mission, niinkö? We have some problem. Joo, eli meillähän kävi konkelon kirous, eli
Niin kuin tapana on tällä tontilla, mikään ei mä kohtuudella. Ja nyt oli tilanne se, että karpini oli puun runkoa ja oksaa vasten. Ja syystä tai toisesta se pääsi muljauttamaan itsensä irti. Mutta sinänsä pitopuuhan on tällä puolella on pitkä vielä. Ja täällä lyhyemmällä puolella se alkaa olla jo mitassa. Eli keskellä on vähän näyttää olemaan jo tummaa tuossa, mutta ei ole pelkällä kuorella seiso tämä puu. No niin, nyt kun ollaan täällä taituroitu ja homma tehty uudelleen, no 2-3 kertaa, niin nyt on luvassa viimeisien purujen poisto tuolta puualta. Ei se ole paljonkaan enää. Eli nyt on ihan solmulla kiinni tuo naru, että karpiini ei ole siellä enää antamassa. Ei ole enää karpiini tekemässä siellä hallaa. Tuossahan tuo pitkällä mennessä hyvää vauhtia tuonne hiekan alle. Ja samalla saatiin lisää vahvistustakin. Ruusti tulla tupsati. Ja hyvää päivää. Tulla tupsati, että ei ajoittanut niin hyvin, että olisi suoraan ajanut kaatuvan puun alle, mutta ei ollut kyllä kaukanakaan. Alright, sitten alkaa kirraus. Kirraus taas uudelleen ja ei edes tuule onneksi niin paljon. Joo, mutta nyt se kaatuu. Joko varmistettuna tai ei, mutta se kaatuu. Sinne meni. Liina meni vissiin paskaksi, vai irtosko vaan koukkusta. Sen verran mätä se on tää halkio, että jos ei liinoja olisi ollut, niin vähän otti se haara kiinni tohon, mutta näin se käy pojat. Vaikeuksia kautta voittoa, mutta ei se ihan nätti toi haara kohta on niin kuin mä meinasin. Ei se ihan kauhean nätti, mutta siinä on vähän pitopuumallia taas sohvakriitikoille. Mutta sinänsä positiivinen, ettei täysin läpimätä.
Ei ollut kuin tuo. Joo, ei se on just se, että mitä enemmän mätä, niin kun tänne oli pakko saada jäämään tänne sivuun aika paljonkin, että se niinku pysyisi. Niin kuin tuossa ensin, kun se näytti, että se nojautuu tähän, niin sehän niinku paino vei sitä niinku tuonne suoraan, mutta sitten kun täällä oli pitoa jätetty suunnitelmien mukaisesti, niin sitten annettiin sitä vetoa niinku sitä painopistet vasten, niin sitten se saatiin tulemaan enemmän tänne, että näin se käy. Purut pois välissä, niin sitten sekin kaatu taas. Kyllä. En tiedä menikö liina poikki vai poikki meni. Varmistusliina meni poikki. Ei irronnut koukus, kato liina meni poikki. Sen verran paukatti alas tullessa, että Joo, voimaa löytyy. ja kyllä siinä on massaa puussa, kun se tulee. Noniin, kukas tää nyt siivovaa? Jaa. Mä tiedän pari innokasta. Mä annan niille saha käteen, niin ne rupee kuule riehuukoon. Kyllä, ja tämähän ajattelin vetästä sillä 435 pikkuhuskilla 15 tuuman laipalataan tyveen alkupalaksi ja siitä eteenpäin. Voit kokeilla sitten tätä 661. Laitetaan vaikka 36 laippa, siinä on nyt 32. Kyllä. Näinpä. Mutta nyt se on pitkällä, että jonkun verran vaati toistoja tuossa siinä vaiheessa, kun Karpini antoi myöten. Mutta nyt se ei ole ainakaan kaatumassa naapurin rakennuksien päälle. Juu. Hieno homma. Mutta on se tälle pitkällä, niin on se kyllä melkoinen jytky. Todennäköisesti tulen tämän polttopuksi tekemään tässä paikalla, että en lähde siirtelemään hyvin paljon kentälle tai mihinkään muualle. Mutta työvoitto. No niin, just piästi karsimisen makku. Raivaus on kohtalaisella mallilla. Mutta sitten kun tiettähän se, kun konkelo rupeaa vaan raivaushommia tekee, niin Nythän se vasta raivoamiseksi menee. Kato, se on siinä se lähtee. kyllä. Ruvetaan raivoamaan poikien kanssa, niin tapahtuu. Ja siinähän se on. Siinä se on. Huski on nokalla pintelissä. Olevinna niin kaukaa katkaisen tuonkin oksan, kun se on tuolla pahasti alla, niin ei kun suoraan päältä äkkiä saa hommaa ja se on siinä. Mutta otetaan pois se siitä. No niin, nyt siirryttiin näistä mökkisahoista. Tuota vähän äänekkäämpiä ja tehokkaampiin vehkeisiin, niin alkaa tapahtumaan. Kyllä. Oliko se... Tää oli Tää on 550. 550 XP ja tosiaan niin Tää on Markki suora. 1, tää on se vanhempi malli, niin tää on huomattavan paljon pienempi kuin se uusi. Ja suoralla putkella. Pieni avaruus tehty putkeen. Joo, että tuossa se syy, miksi naapuritkin saattaa tulla kahtelemaan, kun metsuroijaa. Mutta ei se mitään. Ääntä mahtuu tänne ainakin tontille reilusti. Joo, tosiaan niin kohta otetaan tuosta, aloitetaan pätkimään ja ruvetaan katsomaan, kun konkelo sopii oikein sahan kätten, niin päästään katsomaan, miten se uppovaa. Mutta yllättävän pitkälle asti tuokin koivu otti matkaa tuosta ja ei tarvi tänä talvena hirveän montaa muuta puuta kaattaa, että saa polttopuuta. Tässä vielä sanoa, että se on juhannus, kun nämä on pilikottu puuksi. Ei tiedä minkä vuoden. Niin, no se on totta. Onko 25 vai 30 juhannuksena? Mutta ei se mitään, jatketaan savottoon.
Kyllä, no niin, nyt mitataan paljon on puulla mittaa, eli 30 metrin mitta ja siis tämähän on tontin. Editoidaan sitten vähän, jos ei riitä, niin siirtää tuolta toisesta päästä. Mutta se on tosiaan, että ainakin on tontin pisin puu. Ja jälki oli tuossa mullikko. Ei se kaukaa, kun mä sanon 25 30 väliin voi olla, mutta vähän. Melkein mä 27 8, mutta se on 29 60 plus kanto, niin mie sanoisin, että se on 30 puu. Kyllä. 30 metrinen koivuus oli. Joo. Tässä vaiheessa voisi kysyä, tai laittaa nauhalle viesti, että myydään polttopuita. Itse tehtynä. Mutta on melkoinen. Ja tässä näkyy tää loppurykelmä. Latvan rykelmä, että tää koivu on tosiaan niin halunnut täältä latvasta lähteä vähän sinkoilemaan. Joo. Mutta. Mitenköhän tuo ois? Pitäisiköhän tehdä sahatesteistä ihan oma video kokonaan. No. Tässä kaatourakasta nimittäin on melkoisen pitkä jo pätkä. Siis, jos sille ajattelee, niin varmaan järkevämpää, että siinä tulee, että heittää.
Joten ei mitään. Kyllä, niin tästä jatketaan seuraavalla videolla. Ruvetaan ajelemaan sahatestiä, eli on siinä on etukahva Eikko, on stiiliä, paria eri mallia, 241C. Sitten on tämä pienempi oli, otahan nyt, tuolta löytyy, onko se 201C. Ja sitten tosiaan tuo Mark 1 550 XP Mark 1 ja luonnollisesti kaikkia on kutiteltu. Hyvä. Ja sitten verrokissa laitetaan tuo Huskin tehdasvakio perstuntumasäädöllä vejetty Motonetin ketjulla ja konkelon terottomana, niin katsotaan mitä tapahtuu. Mutta se seuraavassa jaksossa palauttaa.